Terve ja tervetuloa seuraamaan taas uutta suunnistusvideoa. 500 tilaajan kunniaksi suoritettu arvonta on nyt suoritettu ja tossa on voittaja. Jos ei nyt tullut voittoa, niin ei hätää. 1000 tilaajan kohdalla tulee isompi ja parempi ja mahtavampi arvonta. Mutta joo, sitten itse videon aiheeseen. Ollaan edelleen Helsingin suunnistajien Tiiumilla leirillä Finspångin ympäristössä. Ja tässä on nyt kyseessä tämmönen Nyköpingsorienteringen keskimatkan kilpailu. Edellispäivänä oli ollut Moosen stafetten samassa maastossa ja tässä samana päivänä oli myös Ruotsin mestaruus erikoispitkä, mutta siitä huolimatta tässä kisassa oli paljon Ruotsin huippusuunnistajia mukana. Joku 150 osallistujaa tässä H21-sarjassa. Ja no ykkösväli oli aika pitkä. Mä olin jo nähnyt siinä pari minuuttia aikaisemmin, että Jonathan Gustafsson lähti tänne vähän viistoon nousemaan mäkeen, niin ajattelin, että ei se ainakaan voi ihan väärään suuntaan mennä, niin osasin odottaa, että tonne se on varmaan lähettävä. Ja heti kun sain kartan käteen, niin huomasin, että ei tossa mitään muuta vaihtoehtoa ole, kun lähtee suunnilleen viivaa pitkin tonne viistoon. No alku oli tommonen aika paha kivikko, mutta sit kun pääsi siitä läpi, niin aukesi aika kivasti tämmönen nopeakulkuinen mäkialue ja halusin just osua tähän notkoon, kun huomasin, että siellä jatkuu tollanen ajoura sitten alhaalla ja ajattelin, että se voi olla ihan hyvä juosta. Mä vähän jo tässä vaiheessa kattelin, että tuolla välin loppuvaiheella on tuollaista suota ja pusikkoa ja vastaavaa, että mietin, että onko jotain hyvää selkeätä reittiä, miten ne pystyisi välttämään. Sitten ajattelin, että joo, että ei tuossa varmaan oikeastaan mitään syytä lähteä mitään kiertelemään. Tässä loppui nyt toi ura, mutta siitä sai hyvin suunnan. Jatko vaan samansuuntaisesti juoksua ja sitten aloin katsoa, että toi poikkivihreä näyttää kyllä tosi pahalta. Niin lähdin sitten kiertämään sitä. Tosta, jos olisi viivaa pitkin mennyt, niin olisi niinku tästä kohti pitänyt vaan mennä läpi. Eihän tossa oikeasti olisi ollut edes mitään. Nyt kun kamerasta katsoi, niin sit olisi päässyt ihan helposti. Lähdin kuitenkin kiertää täältä tosi kaukaa. Tässä tuli kyllä pikkaset tappio muihin verrattuna, mutta ei nyt mitään isompaa. Sinänsä oli homma hallussa koko ajan ja tiesin missä on, niin ei tarvinnut hidastella hirveästi. No sit näin tossa kumparee. Se oli tosi selkeä. Sitten näkyy toi tiheikkö notko siinä eessä ja en ollut ihan varma, että onko mä nyt menossa sinne tiheikön puolelle vai tiheikön ympäri, mutta sillä nyt ei oikeastaan ollut väliä, että pidin vaan suunnan tuossa sopivana ja oottelin, että milloin alkaa keltaista kumparetta näkymään. Tää oli kyllä tosi kiva suunnistaa verrattuna noihin leirin muihin reeneihin, kun kartta oli ihan viimeisen päälle hyvää, ei ollut siitä mitään valittamisen aihetta. No sieltä löytyi ykkönen. Nämä ruotsalaiset ei ole vielä keksinyt, että noi sporttidentit toimii sillä etäleimauksellakin, niin piti aina rastilla työntää se tikku sinne reikään. Ei se mitään. Meni ainakin ykkösellä melko sujuvasti, kun ei ollut liikaa vauhtia siinä rastilla. Kakkonen tommonen lyhyt väli. Ehkä pikkasen voi olla jopa haastavia tämmöiset, kun mennään tollain aika tyhjässä rinteessä. Ja mä otin sitten se vähän tollain varmistelle tuolta mäen päältä. Ajattelin, että tuosta mäen korkeammalta kohdalta se ainakin löytyy hyvin. Ja niin se löytyikin. Ehkä joitain sekunteja olisi voinut säästää, jos olisi rohkeammin uskaltanut mennä vielä suorempaa. Ei noin lyhyellä välillä olisi kuitenkaan ehtinyt eksyä, niin se olisi voinut olla ihan hyvä ratkaisu. No kolmoselle oli helppo kanssa lähteä, kun ei ollut mitään ihmeellistä tossa, mitä pitäisi ottaa huomioon. Että toi nyt vasemmalla näkyvä kumparekki antoi hyvin apuja siihen lähtösuuntaan ja olin tässä vielä ihan viivalla, mutta sitten huomasin tossa, että toi mäki on aika jyrkkä ja tässä menee tämmöistä tosi hyvää
vähän polun tyyppistä jopa, jos lähtee vähän kiertämään mäkeä, niin päätin sitten siinä hetkessä kiertää pikkasen. Oli varmaan ihan ok ratkaisu. Säästi käyrän tai pari ja no ainakin yhden. Ja oli tosi nopea kulkusta tätä yhtä pikku pusikkoa lukuun ottamatta. No toi oli sitten vähän ehkä epävarma kohta, että kun ei näkynyt sitä rastikumparetta heti, mutta sitten tajusin, että joo, tuollahan se on puiden takana. Ei tullut siinä mitään ongelmia. Sitten kun oli tuohon tullut rastille vähän hassusta suunnasta, niin piti ottaa lähtösuunta erityisen tarkasti ja no siellä se rastimäki sitten jo näkyykin. Tähän ei ollut oikeastaan muuta suunnitelmaa kuin, että kiipeen rinnettä pitkin lähelle mäen korkeinta kohtaa. Ja toivon, että kyllä se joko kumpare tai rastilippu näkyy, kun ei tässä kovin kauas voi eksyä mitenkään. Ja no ei näkynyt oikein pistekumparetta tästä suunnasta, mutta lippu tuli vastaan. Sitten vitoselle rastilta lähtöön helpotti toi, että pystyi vaan tähtää tuohon hakkuaukon kulmaan suoraan vaan mäki alas ja kuviorajalle. Näytti sillä lailla aika simppeliltä tämä väli, että ei pitäisi olla mitään erikoista, mutta toi välin loppu oli kuitenkin sit loppujen lopuksi aika haastava. Tässä alussakin meni ehkä pikkasen suuntavinoa. Tajusin tässä vaiheessa, että hetkinen, että mä oon melkein tämän mäen huipulla, että nyt on kyllä pikkasen liian vasemmalla, niin lähdin sitten korjaamaan sitä pikkasen. Se oli ihan hyvä hoksata tossa, muuten olisi voinut tulla ehkä vähän enemmänkin ajanhukkaa. Ja tässä linjalla on aina hyvä katsoa omaa sijainti noista sähkötolpista. En mä noita poikkivihreitä tossa oikein hahmottanut, niin tuosta tolpasta tuli sitten katsottua tarkka sijainti. Tässä ei oikein muuta suunnitelmaa ollut kuin, että tonne vaan mäen päälle ja sitten siellä kattelee tilannetta. Mä en tässä ihan niinku täysin hahmottanut kisa-aikana, että missä mä tarkalleen oon. Ja nyt näkyykin ehkä vähän, että tulee tuollaista pientä hidastelua. Sitten vaan pysyi suunnitelmassa ja kiipesin mäen päälle. Ajattelin, että kyllä tässä pitää tästä avoimelta alueelta kuitenkin tonne metsän puolelle taittaa ihan selkeästi. Ja sitten siellä näkyykin toi rastikumpare jo aika kaukaa. Tai oikeastaan toi jyrkänne. Tai ei jyrkänne, mutta toi, no tää juttu kuitenkin. En mä tiedä mikä siinä näkyy. Mutta joo, kutoselle ajattelin, että aika selkeä reitinvalinta vaan vetää vasemmalla olevaa avokallioa pitkin sinne päätyy asti ja sieltä sitten rastille. Olin varmaan melkein ainut, joka näin ajatteli, että kyllä suuri osa meni tuosta ihan viivaa pitkin. Ei tässä varmaan ainakaan hirveästi kuitenkaan hävinnyt, vaikka meni täältä pikkasen kiertävää reittiä. Toi oli kuitenkin niin selkeä toteuttaa ja tosi nopea tuossa avokalliolla. Tuosta mäen päädystä näki ton suon tosi helposti, kun se suo oli niin märkä. Oli tommonen kunnon lätäkkö tossa. Ja sit vaan siihen suon toiselle puolelle ja suon suuntaisesti kohti rastia. Ja toi rastikivi näkyykin tosi kaukaa ja myös toi rastikive vieressä oleva avoin alue. No sitten seiskalle oli jo vähän niin kuin lähdössä suoraan menemään, mutta sitten kuitenkin ajattelin, että tässä voisi olla vähän kiertävämmän valinnan paikka. Pääsee kiertämään suota ja poikkivihreitä aluetta. Ja tässä oli tosi moni muukin lähtenyt tuonne kiertämään, että ei varmaan ollut mikään ihan tyhmä valinta.
No en sitten kiertänyt kuitenkaan tuossa alussa ihan niin paljon kuin jotkut, ja se oli ihan hyvä, koska toi suoylitys oli sittenkin aika hyvä. Ja en tiedä, olisiko toi poikkivihreä tuossa viivalla ollut yhtään huonompi kuin tämä aukkokaan. Mutta ainakin tältä kautta oli selkeä suunnistaa. Aluksi vähän ajattelin, että menisi tonne ihan aukon reunaan mäelle asti, mutta sitten katsoin, että tuossa on tämmöinen aika hyvän näköinen välikkö puiden välissä, mistä pääsisi vähän oikaiseen kulmaan. Ja sitten sen takia, kun lähdin vähän aikaisemmin tuosta aukolta, niin oli ehkä myös tämä rastin lähestymissuunta vähän liikaa tonne vasemmalle. Niin mä jo tässä vaiheessa ajattelin, että voisiko se olla jo vähän niin kuin tässä notkossa, mutta tajusin, että ei, että kyllä se on tuolla ylempänä se rasti. Että siinä tuli ihan ehkä tommonen pieni koukun tapainen. Sitten 8 väliin mulla oli jotenkin vähän ehkä hätäinen lähtösuunta tosta, niin kuin näkyy. Mutta sitten heti toi viivalla oleva kumpare kyllä korjasi se aika hyvin. Aluksi ajattelin, että tosta ottaisi vähän tietä alle jonkin matkaa, mutta kyllä mä sitten aika äkkiä tuossa hoksasin, että eihän siinä ole mitään järkeä, että tonnehan voi mennä ihan hyvin suoraan. Näytti sen verran nopealta. Se oli kyllä hyvä ratkaisu, koska mulla oli tää rastiväli aika tosi hyvä. Mä en tiedä, mä en oikeastaan edes ihan ymmärrä, että miten se voi olla niin hyvä, koska toi rastilta lähtö oli vähän ehkä haparoiva ja sitten vielä en mä nyt mitään erikoista tässä tehnyt, että no jotenkin vaan oli hyvä väli. Sitten 9. Mä en tässä välialussa oikeastaan lukenut mitään kartalta, että mä vaan otin vaan kompassilla suunnan ja ajattelin, että kyllä tuolla seuraavalla mäellä sitten saa paikannettua itseensä noitten avokalliokumpareiden perusteella, kun ne on ollut niin selkeitä täällä aiemminkin. Niin otin vaan suunnan ja koitin löytää hyvää juostavaa väylää. Sitten tuolla alkoi paistaa vähän oikealla toi hakkuuaukko, niin siitäkin pystyi vähän aistimaan, että onko suunnilleen oikeassa suunnassa. Toi ei kartalla osunut ihan niin hyvin silmään edes koko aukko, kuin miten selkeä se oli tuolla maastossa. No sit mä aloin tässä kohti miettimään, että missä sitä ollaan, ja siellähän näkyykin vasemmalla toi avokalliomäki, niin kuin ajattelinkin. Ja tässä mä ehkä luulin olevani yhtä kumparetta enemmän oikealla. Ja sitten kun näkyy tuolla vastamäellä kumparetta, unohtui tarkistaa kompassia, niin sitten mä juoksin tonne väärälle kumpareelle. Ajattelin, että rasti olisi sillä takana. Mutta joku tuossa oli kuitenkin koko ajan takaraivossa, että ei tämä nyt niinku ihan ehkä tunnu oikealta. No sitten katsoin hetken ja joo, liian vasemmalla ollaan. Näkyy toi avokallio kumpare siinä vasemmalla ja sitten kun käänsi katsetta, niin löytyi toi rastin vieressä oleva kumpare sieltä. Ja tässä oli vähän vielä epävarma, kun ei näkynyt rastikiveä, mutta se olikin tuolla vähän piilossa ja aika pieni. No 10 oli sitten vähän pidempi väli, mutta katsoin, että ei tuossa oikein voi muuta tehdä, kuin koittaa pysyä mahdollisimman lähellä viivaa ja juosta kovaa. Ja sitten tuosta pusikosta pitää vaan jotenkin löytää reitti läpi. Löytyi tähän alkuun tämmöistä jotain peuranpolkua pikkasen. Se oli ihan mukava ja sitten sai vielä hetkeksi tuollaista ajouraakin alle. Ajattelin, että ei tässä voi kovin pitkään juosta, että kyllä se pitää suoraan mennä tämmöinen väli.
Ja sieltä löytyi taas joku tommonen, en tiedä oliko suunnistajien vai eläinten tekemä pikku poluun pätkä, mutta se lähti vähän liikaa vasemmalle, niin jatkoi sitten se suoraa etenemistä. Mä tässä käytin kanssa tosi paljon hyödyksi noita avokallioalueita. Eli eka oli toi tossa, mikä just ohitettiin. Ja sitten noi seuraavat tuli täällä vastaan. Nämä ei ollut ihan niin selkeitä itse asiassa. Mutta sitten tuolla näkyy eessä toi pistekumpareen jyrkänne yhdistelmä todella kaukaa. Niin sitten mä vaan juoksin sitä kohti seuraavaksi. Se on nyt tuossa vasemmalla eessä. Ja noi seuraavatkaan avokalliot ei ollut ehkä ihan niin selkeitä, mutta kyllä noi kumpareet ja nenät tosta erottu. Mä ajattelin, että mä menen vähän ehkä tästä pikkasetta oikein nenän kautta, kun mä ajattelin, että sillä ehkä voisi löytää tuolta vähän paremmat reitit pusikon läpi, kun ajattelin, että toi pystyvihreä on ehkä vähän nopeampaa kuin toi ihan rehtivihreä. Mutta en mä niitä tässä sillä niin sen enempää lukenut, että mä vaan koitin pitää suunnan suunnilleen oikeana ja löytää juostavaa reittiä. Ja täältä löytyikin tämmönen mukava polku läpi. Ja nyt sitä oltiinkin jo sitten menty se rastiväliin paha-alueen läpi. Mulla oli tälläkin välillä tosi hyvä väliaika, että oli kisaan 6. nopea tällä välillä. Varmaan osittain sen takia, että toi alkupätkä sopii mulle tosi hyvin, että tuollaista tasaista suoraa juoksua vaan. Ja sitten toinen syy oli se, että mä löysin tosi hyvän reitin tuosta tiheikön läpi. Ja sitten tää rastiottokin meni ihan näppärästi, kun näki jo kaukaa ton rastipisteen. Tai ei rastipistettä, vaan tämän rastipisteen eessä olevan kumpareen. No sitten 11 aluksi ajattelin, että joo, että täällä vaan mäkien päällä. Sitten kun katsoin uudestaan, niin huomasin, että tuossahan menee tuommoinen ajoura melkein rastille. Että ehkä mä sittenkin tähtään sinne, niin lähdin jo tässä vähän tonne oikeammalle, että mennyt tonne ihan mäen päälle ollenkaan. Kun tiesi, että kuitenkin välin loppu tulee tuolta oikealta, ettei tule ihan liikaa sellaista S-mutkaa tähän. No sieltä löytyy ihan hyvät väylät tonne ajouralle. Ja ajouraakin oli ihan hyvä nopea juostava. Tämä oli varmaan ihan hyvä valinta. Toissa tuolta mäen päältäkin varmaan voinut olla hyvä, mutta tämä oli myös. No sitten vaan viimeisen jyrkänteen jälkeen 15 tonne mäkeen. Tiesi, että pitää niinku nousta melkein mäen päälle, mutta ei kuitenkaan ihan. Ja sitten se rastikumparen näkyykin jo, kun oli pikkasen kiivennyt. 12. Ajattelin vaan, että väli alku täällä mäen päällä, että täällä on nopea edetä ja tossa oli vähän pientä uraakin. Tässä oli jo joku varmaan 100 tyyppiä lähtenyt meidän sarjaa ennen mua. Niin oli aika kovat odotukset, että olisi hyviä uria, varsinkin tämmöisillä lyhyemmillä väleillä, mutta ei siellä kyllä ihan hirveän vahvoja uria ollut. Että kyllä isoimmat urat oli edellisen päivän viestistä. Sitten mä tuossa tajusin, että hetkin, että sieltä tulee jotain jyrkänteitä kohta vastaan, niin lähdin sitten tuolta mäen päältä vähän enemmän oikealle päin, ettei tulisi ihan pahimmat jyrkänteet vastaan. Ja sitten vaan seuraavalle mäelle. Tässä kohtaa mulla ei ollut vielä niin selkeää suunnitelmaa tai mielikuvaa tuosta rastiotosta. Niin se näkyy sitten tässä tämmöisenä hidasteluna. Että piti niinku suunnistaa vähän sillä väärinpäin, että katso vähän maastosta kohdetta ja sitten siirsi sen kartalle, kun nopeampi olisi mennä toistepäin. No eipä siinä, mä
tälleen hitaasti, mutta varmasti etenin kuitenkin rastia kohti kohde kerrallaan ja sieltä se sitten löytyi. Onneksi rastilta lähtö oli aika selkeä, kun ei ollut yhtään sitä ehtinyt suunnittelee. Pääsi vaan tiputtelee tuohon tielle. Ja toi pelto oli kisakartalla kielletty alue, tuossa näkyy tommonen nauhakin, niin sen takia ei pystynyt. Siitä menee suoraan. No mieti hetken, että menisikö tuosta tiheikön läpi niin suoraan kuin tämän väliin saa mennä vai kierräkö sitten tuolta oikealta, mutta sitten muistin taas oman nyrkkisääntöni, että jos tiekiertoa tarjotaan, niin kyllä mä sen otan. Ja tämän kierron oli ottanut aika moni muukin. Sitten vielä kävi semmonenkin tuuri, että mä tässä kohtaa tajusin, että tästähän tultiin muuten viestissä toiseen suuntaan. Kun huomasin tuolla oikealle menevä polun, muistin, että mä olin siitä juossut, niin täältähän löytyy ihan näppärät urat tosta tonne mäen päälle. No välin loppu piti kuitenkin ottaa tarkasti, kun jos se tulee tuolta jostain muusta suunnasta kuin viivaa pitkin, niin se on huomannut, että se oikein suunnan pitäminen ei ole ihan niin helppoa. Tässäkin lähdin vähän ehkä turhan kohti suorasti tonne mäen päälle, vaikka siinä hyvä ura olikin. No ehkä se oli ihan hyvä, kun kiersit tota pusikkoakin. Mutta sitten vaan tonne seuraavalle mäen päälliselle. Halusin nähdä tuolla oikealla nuo avoimet alueet ja sieltähän ne näkyykin. Ja sitten näkyy toi rastin vasemmalla puolella oleva avokalliomäkikin aika hyvin. Sinne vaan sitten sen viereen notkoon ja siellä oli lippu. Tässäkin oli helppo rastilta lähtö, että suoraan vaan mäki alas ja polulle. Oli vähän vaan kasvanut puita tuohon eteen, niin se hidasti pikkasen menoa, mutta ei se mitään. Tässä mietin, että kuinka pitkä juoksen tätä ajouraa pitkin, niin no, päätin sitten mennä tonne ihan päätyyn asti. Tuossa oli mukava pikkasen juosta välissä vähän reippaammin, kun oli ollut tiukkaa rastilta lähtöä tuossa aiemmin. Mutta sitten mä huomasin, että tossahan on hyvä tommonen väylä, että enpä menekään polkua loppuun asti. Se oli ihan fiksu veto, koska tästä oltiin tultu viestissä toiseen suuntaan. No tässä nyt ei ole mitään uraa, kun tää on tämmöistä, että pohja on muutenkin ihan hyvää, niin siitä ei ole niin paljon apuakaan, mutta muistin sitten just tässä, että joo, että tässä oli ihan hyvä mennä. Tarkoitus oli mennä ihan mahdollisimman suoraan tää koko väli. Tietenkin sillä lailla, että jos nyt näkee, että jossain on parempi juosta kuin jossain muualla, niin sitten vähän sinne. Mutta tässä ehkä lähti pikkaset toi suunta karkaa vasemmalle, kun seuraili noita viestiuria. Ja sitten mä ajattelin, että no jatketaan sitten tonne. Mä niin kuin hoksasin sen vähän jotenkin, että nyt ollaan muuten lähellä tätä vasemmalla olevaa mäkeä, niin sitten ajattelin, että no kiivetään sinne sitten mäelle ihan kunnolla. Tää ei ehkä ollut ihan optimaalinen reitti, että tuolla pikkasen lähempänä viivaa olisi mennyt ne viestiurat ihan suoraan kohti rastia, koska tuossa rastiympyrän reunalla oli viestissä toinen ykkösrasti. Mulla itsellä oli toinen rasti, niin mä en sitä tässä kohtaa muistanut. Mutta ei se mitään, täältä mäen päältä oli kuitenkin ihan suht yksinkertainen lähestyä rastia. Odotin kyllä jotenkin vähän, että olisi tämä rastikumpare pikkasen selkeämpi. Mutta kyllä sen tosta kuitenkin aisti, että siellä ton kumpareen takana on jyrkänne.
GPS näytti näköjään tuossa vähän vinoa, mutta eiköhän se ollut ihan oikein kartoitettu ja oikeassa paikassa rasti. No lähdin vähän suoraan tuosta rastilta, mutta sitten katsoin, että ehkä mä kierrän tiheikön kuitenkin, että tuolta keltaisten kautta on tosi nopea edetä ja varmaan helpompi ottaa rastikin. No tässä tämän keltaisen päätyy ja siitä sitten pikkusiirtymä seuraavalle keltaiselle. Ja tämän keltaisen reunassa pitäisi olla kivi. Ja no siellähän se kivi olikin, mutta lippu olikin sitten aivan väärällä puolella kiveä, että kiersin tuon kiveen ihan turhaan ja tuollaisten pusikkojen läpi. No tässä otin sitten ihan paikallaan lähtösuunnan, kun oli toi rastille tulosuunta ollut niin omituinen ja en halunnut lähteä tuossa pusikossa yhtään metriäkään väärää suuntaan. No se varmaan kannatti, koska pääsin kyllä tosi sujuvasti sitten tuolta puskasta pois tänne parempaan metsään ja polulle. Oli taas tämmönen pieni mukava hengähdystauko intensiivisestä suunnistuksesta tässä polulla. No vähän hengähti ehkä liikaakin, kun meinasin juosta tuosta pikkupolusta ohi. Tajusin kuitenkin sitten kääntyä just ajallaan. Ja sitten oli tarkoitus tuosta suon jälkeen heti kääntää rinteeseen ja se suon loppu olikin tuossa aika selkeä. No sitten mä halusin kiivetä tonne vähän mäen päälle tosta, että jos siellä olisi vähän vähemmän risukkoa, niin pääsis etenemään vähän nopeammin ja sitten sieltä sais otettua tuolta näiltä kiviltä hyvän suunnan rastillekin, mutta sitten en kuitenkaan malttanut sitä ottaa ihan tarpeeksi huolellisesti, niin juoksin tähän väärälle kivelle, kun en rastikiveä huomannut ollenkaan, mutta tajus sen siinä sitten heti, niin ei tullut isoa koukkua. Sitten taas huolellinen lähtösuunta, kun oli niin outo suunta, mistä tuli rastille. Mä olin tässä vähän miettinyt, että pitäisikö kiertää oikealta vai vasemmalta vai mistä, mutta sitten kuitenkin päädyin siihen, että mennään ihan viivaa pitkin, että kokeillaan, että jos sieltä löytyisi joku hyvä uraton tiheikön läpi, kun viestissäkin tultiin kuitenkin samasta suunnasta. Siinä voisi olla ihan urat jo. Viestissä mä kiersin tuolta vasemmalta ja se oli jotenkin tosi pitkä kierto. No sieltähän löytyi sitten tämmönen aika hyvä väylä läpi. Ei ihan hirveästi joutunut hidastelemaan muuta kuin tuossa alussa vähän ja sitten tossa ihan lopussa. Tää oli sitten selkeä rasti, kun tonne juoksi kaikki, varmaan joka ikinen kisaosallistuja, niin ei tarvinnut katsoa, mihin kaikki tulee eri suunnista. No sitten viimeiselle rastille mä yritin tehdä sillä lailla, että menen mieluummin pikkasen liian oikealle kuin vasemmalle, mutta sitten lopulta tulin kuitenkin tähän ihan polun mutkaan. Se meni vahingossa oikeastaan aika hyvin. Tarkoitus oli vähän varmistella, mutta vahingossa meni sitten just oikeaan suuntavirhe. No siitä sitten vielä tarkka leima ja loppukiri. Se oli ihan kohtalainen keskimatkan kisa kyllä. Mä hävisin 4 minuuttia voittajalle Jonathan Gustafssonille ja sija 23 jostain 150 osallistujasta. Kiitos kun katsoitte, moro.